Moi, mä oon Modi. Tervetuloa kanavalle. Tänään meillä on koejaossa jotain, joka edustaa japanilaista luksusta, ajalta ennen kostusnäyttöjä ja turhaa kiirettä. V8-moottori, pehmeä ajotuntuma ja hiljainen voima tekee tässä autossa jotain tosi erityistä. Autona meillä tänään Nissan Sima F50. Let's check it out! Nissan Sima julkaistiin alun perin vuonna 1988. Se oli Nissanin vastaus 80-luvun lopun kasvavaan luksussedanien kysyntään. Se oli aikansa tehokkain Nissan. 255 hevosvoimainen Turbo V6 nostettiin suoraan 300 ZX-stä. Simaa päivitettiin 2 kertaa 90-luvun aikana. Auton toista sukupolvea sai myös V8-moottorilla, joka paransi luksusauton imagoa. Kolmas sukupolvi olikin jo täynnä edistyksellistä teknologiaa. Se oli ensimmäinen japanilaisvalmisteinen auto, jossa oli SRS-sivuturvatyynyt ja hydraulinen aktiivijoustus. Neljännen sukupolven Sima debytoi vuoden 2001 alkupuolella. Moottorina autosta löytyy viimeinen Nissanin Japanissa myymä V8, VK45DD. Se on 4,5-litrainen täysin alumiininen suoraruistusmoottori, joka oli todella modernia teknologiaa 2000-luvun vaihteen standardeilla. F50 Simassa erikoistana löytyy myös 7-linssiset HID-ajovalot, jotka sanottiin olevan kirkkaimmat sarjan valmisteisen auton valot vuonna 2001. Tänne Siman kyytiin hyppää, niin huomaa, että on oikeasti panostettu laatuun. Tää ratin puupaneelit ja kaikki nämä puusisusta osat on ihan aitoa puuta. Vaikka tässä autossa onkin BC Racingin coiloverit, eli alkuperäinen ilmajoistus on kokonaan poistettu, niin auto tuntuu silti tosi pehmeältä ajaa. Tää vähän niinku lipuu tässä tien päällä. Ei turhia vetele minnekään ja moottori surisee tuolla taustalla tolleen tosi mukavasti. Se ei turhaan rääy, vaikka se onkin aika äänekäs. Yleensä porukka haluaa tällaiseen luksusautoon mustia nahkapenkkejä sisustaa, mutta toisella tämmönen vaalea beige sisusta tuo tänne autoon semmoista tilavuuden tuntua ja sellaista valoisuutta. Mulla itellä oli semmonen mustalla nahkasisustalla oleva Toyota Crowni. Ja se oli todella kuuma kesäsi. Itse asiassa monessa japanilaisessa luksusautossa on joko kangas- tai villapenkit. Just sitä syystä, että Japanissa kesät on todella kuumia. Tämmönen vaalea sisusta ei tule lähellekään yhtä kuumas kuin semmonen mustanahkainen. Auton kojelauta näyttää vähältäkin UFOn sisustalta, koska tässä on niin paljon nappuloita ja hilavitkuttimia. Tässä on näyttö, joka ei ole vielä kosketusnäyttö, vaikka samanikäisissä Crowneissa oli jo sellaisia. Tällaisena suomalaiselle maalikolle on vähän vaikea käyttää näitä keskipaneelin nappeja, koska puolet näistä on japaniksi. Mutta se ei ole mitään, mitä vaikka Google Lens ei voisi kääntää. Japanin tyyliin auton keskikonsolissa löytyy DVD-soitin ja myös telkkari. Toki nykyään tää telkkari ei toimi, koska ollaan siirrytty analogista digitaaliseen. Mutta kyllähän tähän voi digiboxin viritellä, jos haluaa iltakympi uutisia katsoa. Suomessahan ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen Nissaneista, on joku köykäinen Nissan Primera. Ne ei koskaan ollut mitään luksusautoja täällä, mutta Japanissa ja itse asiassa myös Jenkeissä Nissan tunnetaan aika hyvin
niiden VIP-autoistaan. Jenkkeihinkin tää autoa vietiin Infiniti Q45. Auto on täynnä pieniä yksityiskohtia. Esimerkiksi tää keskikonsoli aukeaa tästä 3 eri suuntaan. Ja täällä on yllättävän paljon tavaratilaa. Ovipahveissakin on luukut, jotka aukeaa isommaksi. Niihin saa isompiakin pulloja mahtumaan. Auton moottoritiellä suhteellisen hiljainen. Kierros 100 vauhdissa on noin 2 tonnissa, ehkä jopa vähän alle. Auto kuluttaa maantieajossa noin 10 litraa, mutta kaupungissa mennään pitkälti toisen 10 litran puolelle. Ja kun moottoritielle kiihyttää, ei tarvitse painaa kaasua varttikaasua enempää. Moottorina autossa on 4,5 litrainen Nissanin VK45DE-moottori. Se tuottaa 276 hevosvoimaa paperilla, mutta oikea tehon tuotto on noin 320 hevosvoimaa. Tää 276 hevosvoimaa on todella yleinen numero japanilaisten autojen tehonumerona, mutta siitä VoiceOver Olli kertoo teille enemmän. Juuri tämä numero 276 hevosvoimaa on legendaarinen ja historiallisesti merkittävä JDM-autoissa, koska se liittyy suoraan Japanin autovalmistajien väliseen hevosvoimasopimukseen, joka vaikutti voimakkaasti 90- ja 2000-luvun alun japanilaisiin sporttiautoihin. 90-luvulla Japanin autovalmistajat, kuten Toyota, Nissan, Honda ja Mitsubishi, sopi keskenään, ettei ne julkaise yli 276 hevosvoiman teholukemia. Tällä oli tavoitteena vähentää kilpavarustelua tehoilla, rajoittaa liikenneonnettomuuksia ja välttää hallituksen sääntelyä, joka olisi voinut iskeä rajulla rajoituksilla koko sporttisegmenttiin. Monet ikoniset JDM-autot ilmoitettiinkin tehollaan 276 hevosvoimaa, vaikka todellisuudessa ne tuotti usein paljon enemmän tehoa, ja tässä Sima ei ole poikkeus. Lopulta vuonna 2004 Honda Legend ylitti 276 hevosvoiman ilmoitun teholukeman, samalla rikkoinen yli 15 vuotta kestäneen herrasmiessopimuksen. Tää auto ei ole jokaisen katseen kohde, mutta kun sä istut täällä, niin sä tunnet olevasi paikassa, jossa oikeasti arvostetaan ylellisyyttä. Ajokokemus Nissan Simalla on todella pehmeä. Auto lipuu tosi matalilla kierroksilla tälleen taajama-alueella. Auton ohjaus tuntuu todella tehostetulta ja varsinkin taajamapyörityksessä tää auto on todella rento ajaa. Moottoritiellä kuitenkin adaptiivinen ohjaustehostin jääkin sitä ajotuntumaa, eli auto ei seilaa mihin sattuu. Tämmönen iso V8 tuntuu todella mukavalle ajaa tällaisessa luksusautossa. V8 moottori tuntuu ehkä enemmän jenkki V8 kuin miltä eurooppalaista sporttikasilla. Huomaa, että tämä auto on tehty pelkästään siihen, että annetaan tasainen ja mukava kyyti. Autollahan painaa noin 1800 kiloa, mutta sitä ei todellakaan huomaa, kun painaa kaasua. Fiilis tässä autossa on vähän niin kuin istuisi jossain lepposasti keinumassa nojatuolissa. Ei ole mihinkään kiirettä ja voi ottaa rennosti. Mulla ei tälleen taajama-ajossa oikeastaan tarvitse koskea kaasuun, koska tää menee vaan tällä tyhjäkäynnillä niin rennosti. Mä vähän välillä hipasen ja se jatkaa vaan seuraavat 500 metriä melkein itsestään. Auton moottori höpöttää tosi hauskasti. Se kuuluu tänne sisälle, koska no pakoputkitus ottaa suoraan sivuille, joka on todella uniikki ratkaisu. Mä en ehkä itse tykkää tosta designista, mutta jos jotakin, niin se on ainakin erilainen. Ja nyt kun me liitän tämmöiselle 80 alueelle täällä maanteella, niin katsotaanhan miten se V8 jaksaa meitä puskea. Ja nyt vauhtia tuli jo ehkä vähän enemmän kuin 80. Autossa on kyllä todella pitkät vaihdevälitykset. Niin kuin mä jo aiemmin mainitsin, niin kierrokset on
100 vauhissa noin 2 tonnissa ja 80 vauhissa mennään noin 1600 kierroksen paikkeilla. 2001 vuodelle auto on kyllä ihan älyttömän hienosti varusteltu. Tässä on automaattisesti tummentava taustapeili. Itse asiassa täällä on ambulanssinappi, Compass Link, joka on jonkinlainen japanilainen GPS-systeemi. Auton täynnä tekniikkaa, jota käytännössä Euroopassa on saanut vain S-Mersussa ja 7-sarjan Bemareissa. Täällä löytyy sähköpenkit muistilla, jarruttava vakionopeuden säädin. Autossa on myös puhelinominaisuus, jolla sä voit linkata tähän puhelimen kiinni. Pitää muistaa, että elettiin kuitenkin vuotta 2001. Eli se puhelin on luultavasti ollut joku Nokia 330. Autossa on myös todella paljon jalkatilaa. Vaikka edessä istuukin yli 180-senttinen kuski, takapenkille mahtuu toinen samanlainen. Takapenkeillä on myös ilmastoinnin säätö. Auton julkaisuaike on aika mielenkiintoinen. Vuonna 2001 niin sanottu Nissan Revival Plan oli jo kovassa vauhdissa. Vuonna 1999 Nissan oli kriisissä, tappiollinen, velkainen ja menettänyt kilpailukykynsä. Carlos Ghosn palkattiin pelastajaksi ja hän käynnisti radikaalin uudistusohjelman. Se tarkoitti tehtaan sulkemisia, malliston karsimista ja yhteistyötä Renaultin kanssa. The French way of managing and the leadership in French expresses itself in a completely different terms than in Japan. Tulokset näkyivätkin nopeasti. Nissan nousi jaloilleen ja uusi Sima julkaistiin keskellä tätä murroskautta. Nissan Siman pitäisi paperilla päihittää saman vuosimallin Crown Majesta selvästi. Siinä on monia varusteita, joita saman vuosimallin Toyota Crownin ei saanut. Sen muotoilukieli oli hieman Crownia modernimpaa ja moottorikin tuottaa noin 5 hevosvoimaa enemmän tehoa. Silti Simaa pidettiin usein heikompana valintana kuin Toyota Crown. Nissanin brändi oli kotimaassaan haavoittunut ja Crownilla oli vakiintunut asema laatuautona, erityisesti konservatiivisien ostajien keskuudessa. Sima oli näyttävä ja teknisesti edistyksellinen, mutta Toyotan tunnettu laatu, vahvempi jälleenmyyntiarvo ja kruununjalokiven status pitivät sen edelleen askeleen edellä. Carlos Ghosn toikin Nissan Revival Planin myötä tehokkuutta, eurooppalaisia vaikutteita ja uuden nousukauden, mutta jotain jäi matkasta. Täysin japanilaisen auton sielu. Tuntuu, että autolla onkin jonkinlainen identiteettikriisi. Se yrittää olla samaan aikaan eurooppalaisvaikutteinen, pääasiassa Amerikan markkinoille suunnattu japanilainen sedan. Lopputuloksena olikin kyllä pätevä luksusauto, esimerkiksi Amerikan markkinoiden mittapuulla. Mutta se vaan ei ole Crown. Kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit videosta, niin tykkää, jaa, kommentoi ja tilaa kanava. Nähdään seuraavassa videossa.